niin ja tervetuloa tänne näin. Me pelataan taas Coaster Econiin, ti. Orrat, hyvää päivää. La. Joo, eli mission 13, Arctic Sun. Ja kuten varmaan huomaatte, ei mennä kovin missään järjestyksessä. Ihan fiilis pohjalla, oh yeah. Joo. Elikkä, homman nimi pitää Control Tower, se kuraa, destroy ja pari tuommoista konetta ja sitten pelää ja mennä himaan, nukku. Siellä oli melkein suomen sanoja mukana. Joo. No, mutta huomaa tässä välissä, että toi S37 Beirakut on siis selvästikin toi SU37, se joku prototyyppiversio varmaan tuohon aikaan ollut, ja sitten KA50HK onkin aika prototyyppi. Tässä mennään sellaisia salaista kamaa tuhoamaan selvästi. Ihan näköjään selkeä, joo. Joo, M4 Demo Charge ja sillä lailla, meitsen. Eteenpäin, mitä sulla oli? Sulla olisi joku hullu ase. Joo, mä luin tuossa briefingistä sen verran, että siellä puhutaan justiin Experimental Fighter ja tällaista. No niin. On AK-47 fragit. Oh yeah. Tälle kun sais RK95 skinin, niin osa ihan jees. Kyllä semmoisen varmaan jostain löytää. No ei enää nykyään varmaan, mutta toisen voin löytääkin. Niin. Ainakin johonkin Rainbow Sixin sai näitä. Okei, se on niinku... Näyttääks karsat? Niin, olit sanomassa. Niin, Night Vision tehtävä taas. Joo, vihreällä mennä. Mitä? Ai. Vihreä puolue, joka ikkeä makeena. Ai. Pukkeli toi tornis. Aana se kykki. Kökki oot siellä. Ei ammu. Pitäisikö me klaraa toi talo tosta vierestä vai mennäänkö me vaan? Tätäis mikä menee ihan oikealla. Niin. Voin, missä käydä kattoo. Mä olen... Vasemmalla näkyy ukko. Joo, hemmetin kaukana. Ei varmaan kannata täältä alkaa ampua. Ei. Vasena muuten klara. Joo. Tässä on tommonen hirveä ohi meidän vieressä. No nekää teletki. Mennäänkö vaan eteenpäin vai? Mennään tonne vaan. Oikea vihu. Jeps. Ei näy olevan hälyttynyt millään tavalla. Joo. Se varmaan ottaa rähinä vasta kun on tuolla sisällä jos mahdollista. Joo, yritetään niin. Kaks. Suoraan edeskin on tuolta roskiksen takana porukka. Joo. Tää kauempana. Pistä tän ovenkin. Ylhäällä on klaar. Okei, nyt ne tietää, me ollaan täällä. Joo, oli pakko avaa, tuli. Tuutko ottaa tän suoraan, tonne ylös? Joo. Valmis. Hirveetä blue screenia voi näkyä. No, mitäs voi Windows sitten on parasta? Ulkona porukkaa autona tietämättömiä. Okay. Sain suljettua ihan vai?
sisään tulla. Kävelä sulkea sekin on. Yhden kuolon korjaat koosti ja Cartmanin. Ai! Yes, ready. Oh yeah. Oikein näkkiä. Onko se molemmat huoneet katsottu? Mitä? Onko ne molemmat huoneet katsottu? Joo, kaikki on katsottu. Alright. Eikä mennä ylös sit. Olette hämäävän tarkka ja tehokas tällä tää AK tuolla sarjalla. Yeah. Ei saa auki. Ylös. Sitten vaan granatiineja ja täysin. Joo, nyt ollaan tässä towerilla. Pitää vaan nähdä tuonne sisemmässä. Huisitsi. Ainakin en heräs nyt. Pidän tätä käytävää tätä takaa. Klar. Tips. Jossain on joku kyllä vielä. Joo, niin on. Takana. Mitä tulee? Lepas. Jeps. Hullu kasa. Joo. Läkäsä. Joo, me vaan. Goodbye. Ja ne haluu tulla oikein. Joo, lipas. Siellä. Oikealle, niin mä tulen perässä ja tapasin. Jep. Taarin näyttää. Tääkin nyt. Mennään vaan sieltä. Jep. Takan alla. Pussataan sieltä puolet, kun tultiinkin. Onko se riehu? Ei näy kettä. Joo, ei näy missä. Näkyy kolme tuolla hirveen kaukana. Otat sä oikean puolen siitä hankarista lähemmästä? Joo. Okei, okay, no ukot tulee tänne aseto, jos... Oh, okei. Okay. Tässä varmaan tiputtaa. Kova vauhti. Joo. Tosi lähellä. Jos yritetään vaan tappaa, niin mä otan oikealta. Joo, nyt lähtee. Okay.
Mä juoksen. Ja lisää tulee oikealta. No? Ehkä. Se on... Tai se... No joo. Ei kyllä kukaan näyttää. Mä juoksen tonne hangarille. Yes. Vittu mä sääköhän tätä sun ajan. Joo, ois pitänyt sanoa. Tää on ihan mielettömän tarkka ja tehokas. No ne. Sarko, voi tulla. Kun on tuettu. Joo, tuu vaan. Mennäks tuohon... Mennäks sitä puolta vai? Mennään tätä tuohon. Jes, takana. Kato vaan eteen. Ovi auki. Mä ammun pari laukasta. Se on yksi. Se olikin tässä. Joo. Kahdeksan lippas. Okay. Jos mä menen tähän näin tota... Kato ja heitä sit granaattiin näin. Joo. Klaar. Kuis mä oot karannu sulla vielä? 4. Okay. Vähän tuhlaasti heittää granuja tänne, että on niin iso näistä. Niin, ai saasta. Se on heti siinä. Ei se tuhlaasti kuitenkaan. Pitäisikö tähän entry toiselta puolelta? Joo, tähän niin. Tuo on vähän paha tuota, tosiaan tuo takautuu. Täyslipas. Ota vasuri, kun menet sisään. Mä otan oikein. Mistähän se ampuu? Fuck. Nyt lammuskelee vähän seiniin läpi noita tyypit. Okei. Okay. Ai saatana. No niin tekee. Liina tai kanat. Pistikö niin hemmetin tarkkaa kyllä? Sellainen kirurgin ote. Joo. Kill confirmed. No? Eikö tullut pihalle? Joo. Tulee vaan. Eikö me toi klaarattu? Joo. Sehän ne tulee.
Bitcoin. Varmaan jossain tässä seinän versiossa. Hui vitsi, se tuli lähellä. Taisit saada se. Joo, tää on aika kaar. Eli täällä on joku. Vitsi viekö? Joo, mä pistän panoksen kasan. Tuun täältä takaa. Joo. Perkut. Ja mikä perkku? Berkut. S37 berkut. Musta tää oli aika tricky tää seuraava. Joo, niin mäkin muistan. En mä muista, että on takakautta vissiin kannattaa mennä. Mennään sinne. Joo, tää taisi olla avoin lentokonehangaari siitä edestä kuitenkin. Joo. Flashi tossa on helvetin hieno. Joo, mä just mietin, piti sanoa itse asiassa edellisen session kohdalla, että missäs ne flashit ja painegranaatit oikein. Hups. Joo, valmis avaamaan. Avaako? Joo, avaava. Ui vitsi. Se on päädyssä. Näyttäis selkeältä. Jep. Jos mä otan tuon vaasuri. Joo. Kaksi tyyppiä vielä tuolla menee poispäin. Okay. Valmis. Ota. Kohta. No niin. Ota tulta vaan. Vielä en. Nyt on katvässä. Nyt vaan ampu. Okay, on tyhjä. Joo. Kipas. Ei muuta kuin räjäyttävää. Laitetaan ääsi. Vaan himaa nukkuu. Jep. Hyvä. Tuossa toi halli. Tuon oven takana vihollinen näkyy tosta läpi. Siinä se on ove. Ei siinä ollu. Hieno ammu. Hyvin klaarasin. Joo, himaan nukkuu eli sairastulle 3 viikoksi niinku Boorisinkä. Niinku mikä se oli, Sergei? Sergei.
Funtsi, jos nyt tässä rupesi tulla jotain ufoa tuolta noin laskeutus tuohon lentokentälle ja rupesi tulla sitten tätä sektoria. Niin, reaaliajassa. Niin. Sillä tarkkuudella, kun ne ampuu, niin... Sitten vetäisi sitä mind controlia. Toinen meistä. Joo. Yhtäkkiä ampuu sua. Joo. Ai hitto, se voisi olla vähän hullu. Sitten kun ampuu sua ensin siinä ja sitten sä saat ammuttu mut veke siinä ja sitten voit niitä muutama siellä tulee blasterista. Joo. Oh. Mitä sitten on? Noni. Se oli semmonen tehtävä. Meni ihan jees. Joo, kuolemia taas ihan liikaa. No muutama nyt sinne tänne. Ei tullut hirveesti räiskitty. Niin. Joo, se oli semmonen tehtävä. Yksi lemppareista tääkin. Joo. No, niin. No yksi niistä hyvistä, mitä on pelattu. Niin. Niin joo, osumatarkkuus melkein sama kuin Snipalla. Vai mitä mulla on joku 30? 10% yksikköä. Niin. Joo. Jätetään tää tähän taas tänään ja katsotaan seuraavassa episodissa, mitä pelataan silloin. Mitä missioni. Tää siistiä. Mutta joo, nähdään senpä ja moro moro.